Minä, kikkakettu, haen turvapaikkaa Ruotsista, koska Suomessa joudun vainon kohteeksi. Ruotsin ulkomaalaislain mukaan turvapaikka voidaan myöntää, mikäli on perusteltu syy olettaa, että ulkomaalaista kotimaahan palatessaan uhkaisi kuolemanrangaistus tai ruumiillinen rangaistus, kidutus tai muu epäinhimillinen tai alentava kohtelu tai rangaistus. Ja jos ulkomaalainen ei tämän uhan vuoksi voi tai halua turvautua kotimaansa tarjoamaan suojaan. Suomessa kettutarhat ovat yhä lain sallimia, huolimatta siitä, että minä ja miljoonat muut ketut joudumme näillä tarhoilla sanoin kuvaamattoman kärsimyksen uhreiksi. Joka vuosi 3 miljoonaa kettua, minkkiä ja supikoiraa kuolee turkkiensa takia Suomessa. Ruotsissa kettujen pitäminen ahtaissa verkkopohjaisissa häkeissä on eläinsuojelulain vastaista. Koska haluan välttää tämän mielivaltaisen väkivallan, näen paon Ruotsiin ainoana ulospääsynä.